No sitten meidän pitää ottaa tosi kovaa. Joo, joo. Meiltä on tänään. Oliko se ensi viikolla? Miten mä katsotaan? En oo ihan varma. Tässä vähän korkeammalle. Joo, joo, mä tiedän. Tässä on joku... Pitäis olla tässä semmonen penkki, minkä päällä voisi seisoa. Niin, kyllä. Oikein hyvää sunnuntaipäivää osoitteessa ja tervetuloa tänne Palkankoulukeskukselle seuraamaan B16 poikien divisioonaa, jossa kotijoukkue O2 on tänään vieraita Torista Pohjois-Karjalasta. Esitellään joukkueet sekä tuomaristo. Tuomarina tänään Kari Kääriäinen sekä Henri Jäntti. Vieraat ja karhut tänään 1 Eelis Kukkunen, 2 Toivo Topila, 8 Oliver Järven reuna, 14 Eemi Mäkelä, 15, Veeti Tuominen, 20, Werneri Marttila, 43, Eemi Heikkinen, 79, Onni Seppänen, 86, Elias Pätti, 88, Kosti Vuorinen, 91, Elmeri Raita ja 92, Lukas Mätki. Joukkuetta valmentaa Jari Harjanne sekä Aki Heikkinä. Kotijoukkue O2 tänään. Numero 4, Aapo Luhtonen. 5, Heppu Kauppinen. 7, Otta Pekka.
Kiitos Karlo Pain, yksi Eelis Huppunen. Toivo Tommila sekä Berneri Vartina. Pyrkäjät 79 Onni Seppälä. Thank you.
juttu. Thank you.
kaikki se ennen kuin sinne maailmaa. Hyvä Juho! Maali Oudoks. Atenallaan maalin tekijä. Numero 22 Juho Harteva. Syöttäjänä 23 Veikka Toivonen. Maali syntyi siirretyn rangaistuksen aikana. Thank you.
22. Hyökkäjä 43, ei. Tilanne 2-1.
ja numero 28, Akseli Suutari, ei syöpäin. Me ollaan voittajia!
negotsi, ei tää kuka vokalista kitta saa. Kättä lippaavaa ja seura johtaja, jos sä haluut olla ympärille jotain hohtavaa. Verta hikee ja kyyneli paidan pintaa, ison se kirja me painan villelle rintaa. Kova hinta maksetaan meidän jengi kippareis, pelin jälkeen kaukalo täytyy nimien pikkareis. Otsi ei välitä lämpömittareis, mestaruusalta mä menen aina puku päällä takas mittareis. Pistä silmä kiinni, pistä suunnelmiin, me ollaan voittajiin. Me mennään finaaliin, nostetaan vokaliin, kaulaan mitaliin. Me ollaan isompi, me ollaan parempi, me ollaan. Mä hoidan päivä koko päivä, mä hoidan.
siitä varmaan tästä. Siis faktahan se, että tässä kaupungissa on vaan yksi sheriffi ja se on mä. Se on Koutsi! Thank you.
maalin tekijä numero 28, Akseli Suutari, syöttäjä 5, Eppu Kauppinen. Päästi sinne sisään. Mä mietin, että mitä jos auto on tyyppi, joka soittaa. No, mä päätin, että mä kävelen tän tanssilattian poikki. Ikään sanon sille, että... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kaipun tähden, miten minä sinne lähden, kun ei ole markkaakaan. Tilipäivä koittaa, tilipäivä koittaa. Sydämessä soittaa, mulla on myöskin viulut nää. Tankillisen bensaa ostan, kytkimen mä silloin nostan. Tahdon tulla kioskille, että päässä räjätään. Tahdon tulla kioskille. Kylän kioskilta, ostaa tätin kalliin lehden. Vaikutuksen niin mä tehden, unelmien kohteeseen. Vaan oli viikon loppuilta, poissa oli kummanainen. Tilalla sen apulainen, sinisine silminen. Tilipäivä koittaa, tilipäivä koittaa. Kuhina on arkitilloin, tarvin mennä silloin, sinne edes haaveissain. Käyn siellä pikkuostoksilla, myöhän joka perjantaina, kello 10 jo aina, kävelemme rinnakkain. Tuen mettään, juoksee ja käy nokkataan. Pienen pojan elämää ei enempää haittaa. Tönnäri kulkkuen mettään, juoksee ja käy nokkataan. Pienen pojan elämää ei enempää haittaa.
Kaikkia kapikkoja olemaan valmistautunut kolmanteen erään väännetään kotijoukkueen Kokkosen johdossa 7-3. Thank you.
veikkaa. Karhut! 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 Karhut!
Karhusta vetää 7-6, maalintekijä 20, Terneri, maalintilanne. Thank you.
Kato hikoa
kuin pidä piilos en. Tuolla tuppi häi, tänne viitonne. Päällä kaikki tietysti päällä viinus en. Jos tarjoat viivoin, sano kiitos en. Tässä on mun porukka, me pokee porun taas. Et volumet alas, mun veitsit vaan korottaa. Kun on meno melu tuottaa ja on tasa niin, et lähinnä häiri voi tuottaa kato. Täällä juhmi sun kuokkarahojen kuppaava sijoita nyt eli tuota.